Mitäs nää menee? Ennen se kerran on ollut kamat päällä. Se oli viimeinen playoff-peli. Ei oo kamat ollut sen jälkeen päällä. Tuleeko tästä mitään? Pysykää pystyssä. Nää nauhatkin. Katsotaan. Ettei viime tingassa mene joku nauha poikki sitten. Mä menen tässä tuolla. Okei. Täällä on jäällä. 4 minuuttia. 4 minuuttia mennään. Mitä? 4 minuuttia. Mihin? Joku se on 31 ulos. Да. Tissi! Hei, sitten jotka haluaa leijonapaitaa Teemu Nimmari, niin nyt nopeasti. Ei, siis teräkaistussa. So you fishing for check? Yeah. Wow, that's nice. Not very often you get your lucky boys. Tämä suoraan. Olkin tsekkaa, hei. Niin mennään. Sä menet käänne ottamaan sen. Toivottavasti vastaanottaa itse Finishlaasin puolesta Teemu Selänne. Kyllä tässä on aitoa menoa. Hyvä puhe. Mietin, että oli niin monta muita. Se Meillä sanoi, että hei, mulla annettiin vaan 4 minuuttia aikaa. Mä käyn taputan koko ajan. En viittynyt sanoa. Ihan nopeasti pari kysymystä, jos teillä on. Aina kun menee moikkaa jotain junnujakin, niin ne on tosi hiljaisia. Sitten jotain pitää kysyä, niin sitten kysyy, että monta autoa sulla on ja paljon sulla on rahaa. Samat kyssärit meilläkin oli. Antoiko Veera puhelimet? Oliko se hänen puhelimen, kun piti ottaa selfieä siihen loppuun? Joo, kyllä. Opiskelin Instagramiin tässä koko ajan. Että kaikki isot starat nykyään ottaa selfie, kun on joku kiininen hetki. Ei oo vielä tullut Instaan. Näkyy kaikua. Näkeekö kaikki? No Teemu ei näy, mutta ihan Ei se mitään niin. Mä kurkistetaan. Hei! Who is here? Who is here? Piti pistää se silleen. Teemu ei tykkää tästä, mutta niin mun on pakko kertoa, että Teemu joutui lähteä suupiitetään Artman pois. Saakka, kun se pääsi kerran voittaa pois. Mä sanon myös Ylelle, että mulla on ollut aika monta pelaajaa maajoukkueessa. Mä oon 10-15 vuotta käynyt vetää luentoja ja ihmiset kysyy aina, että kuka on ykkönen. Se ei ollut tästä päivästä, mä oon aina sanonut. Jotenkin vaan Teemu oli ykkönen. Joo, Package oli kohdallaan. Ja on edelleen. Eka peli, eka peli. Täytyy olla puupotissa. Ja Alo sanoo, että Teemu, voitko kostuumin mailaa? Ei se aina pikku maali katsi. Ei ekas laitos maali. Mahtoo. aivan ehdottomasti. Vanha legendaarinen sanoo. Mahtoo. Millainen se oli se? Loukkaantuis joku? Eilä. Aina vähän. Onks alavartalo vamma? Aika hyvin veikä. Joo, Sotsissa kun mä loukkaannuin, oli kauhea migraine. Mitä se on? Se on yläpäävamma. Ylävartalo vamma. Ei, kun puhutaan oikeesti järkeä. Puhutaan oikeesti järkeä. Onko edes teoriassa mahdollista? On se mahdollista. Kyllähän luulekin paljon välillä.
Joo, pitää pienenkin tauon, niin heti alkaa jo. Puhun nopeasti. Heitä se kynä ees! Kiva määrä vielä. Se on ihan hyvin. Olis jotain muuta vielä? No pari juttua meloista. Ruokailu ja viiniä. Nyt ei jaksa. Nyt on aivan loppu. Ei, mutta nyt saa tehdä hyvät tehtävä. Vai sattua kelle vaan? Ei kamera! Kato mitä voi sattua kelle vaan! Äsken istui taas aivan! Miten se voi Jannelle sanoa? Otin ruokalautasen istuin alas, mutta ei ilmaa arvoa. Ja hei, ei oo edes naistunut. Kaikki hyvin. Mä voisin ottaa ihan Teemu. Mä sanon, että 6-2 päättyy. Teemu. Ari, antaa. Teemu, haluatko vielä, haluatko semmosia kuvia vielä, missä olisi vanhemmat ja Sirppa ja täällä aitiossa, vai tarvitaanko enää kuvia? Voihan se voisi kyllä olla kivaa muistaa niille. Vielä kun tuon Kauspen saisi maaliin. Se kuva jo. Ampu! Näit sä näin jo? Näin.